Hyvät tilat työskennellä. Kyllä. Välinen ero on 1 minuutti.
kun aiemmatkin ei paranna. Mulla toivon kyllä, kolme, seitsemän, viisa, kolme, tätä toista tällä hetkellä edellyttänyt. Ei tule aikaa parantaa niin paljon.
Joutuuko säätää vähän iskaria? Vähän tuossa jousi mietintää. Jaa, kyllä, kyllä. Mitäs siinä nyt on vaihtoehtona sitten? No, kyllähän siihen jos olisi vähän jäykempi jousi, mitä just tämmöistä optimia ei ole nyt mukana, mutta siitä ne. Seuraava voisi olla, että katsotaan no, miten käy. Ne. Laitetaanko vai mietitään? Niin, se ei ole. Niin joo, nyt on. Se on nyt tuolla.